Tämänkertainen juttu liittyy tähän taustalla näkyvään Volvo-henkilöautoon. Tätä juttua ei kerrota minun takia eikä tämän auton omistajan takia, vaan kaikkien teidän takia, jotka käytätte näitä autokorjaamoiden ja autoliikkeiden palveluita. Eikä tämä tapaus ole todellakaan ainoa laatua, vaan minunkin tiedossani on useita tällaisia samankaltaisia tapauksia. Ja kuinka paljon on tapauksia, joissa asiakas ei edes ymmärrä joutuneensa korjaamon lypsylehmäksi, vaan maksaa pelkästä valohoidosta. Asiakas osti tämän kyseisen Volvo XC70 henkilöauton lempääläisestä Bilar 99 autoliikkeestä. Kaupat solmittiin etänä ja auto toimitettiin sovitusti ostajalle. Ostajan kannalta kaupan piti olla turvallinen, koska se oli tehty etänä ja siihen päti 14 vuorokauden palautusoikeus, mikäli autossa ilmenisi jotain odottamatonta. Koeajolla ostaja havaitsi, että autossa esiintyy lievää tärinää eikä takalasin pyyhin toiminut. Muuten auton ensivaikutelma oli hyvä. Hetken ajeltuaan ostaja vielä havaitsi, että täyskaasukiihdytyksessä autosta tuntui puuttuvan tehoa. Ostaja oli kuitenkin asian kanssa turvallisin mielin, koska tiesi, että voisi palauttaa auton. Hän reklamoikin aiheesta auton myyjälle, joka vakuutti, että auto laitetaan kuntoon myyjän piikkiin. Ja koska auto oli ostajalle muutoin mieleinen, hän luotti Bilar 99 autoliikkeen myyjän lupaukseen. Tässä tapahtui ensimmäinen virhe. Auton myyjä kehotti ostajaa viemään auton parhaaksi katsomalleen korjaamolle, jossa auto laitettaisiin kuntoon. Bilar 99 lupasi maksaa kulut. Tässä kohtaa kuvaan astuu Joensuun Vetteri. Ostaja järkeili, että paikallinen valtuutettu Volvo-huolto olisi se paras ja ammattitaitoisin paikka, jossa auto varmasti tulisi kuntoon. Tämä oli virhe numero 2. Sitten auto vietiin Vetterille ja korjauksen jälkeen asiakas otti auton vastaan. Hänelle kerrottiin, että auto on nyt kunnossa. Takalasin pyyhin oli korjattu ja se toimi kuten piti. Auton vikamuisti oli nollattu, mutta muuten se oli entisensä. Auto tärisi edelleen ja puutui täyskaasukiihdytyksessä. Edelleen myyjäliike vakuutti, että auto laitetaan kuntoon ja asiakas vei sen uudelleen samaiselle Volvo-korjaamolle. Tällä kertaa korjaamolla vaihdettiin ahtopaineen tunnistin ja tehtiin koeajo. Auto luovutettiin toimenpiteen jälkeen ostajalle ja kerrottiin jälleen auton olevan kunnossa. Myyjäliike maksoi laskun. Ostaja sai havaita heti auton saatuaan saman kuin aiemminkin. Volvo tärisi edelleen ja puutui täyskaasukiihdytyksessä. Tässä vaiheessa todettakoon ostajan kannalta sellainen ikävä seikka, että tuo 14 päivän palautusoikeus oli kulunut umpeen, eikä auto ollut lupauksista huolimatta kunnossa. Ostaja yritti vielä ottaa Bilar 99 myyjään yhteyttä, mutta tämä ei enää vastannut yhteydenottoihin. Korjaamo taas kertoi, että myyjäliike oli ilmoittanut, että autoa ei enää korjata heidän laskuunsa. Tässä vaiheessa ostaja päätteli, että hänen aikansa ei riitä autoliikkeen eikä korjaamon kanssa riitelyyn. Ja koska auto oli muilta osin mieleinen, hän päätti korjata auton itse. Hän vaihtoi siihen 50 € maksaneen ahtopaineen säätimen, joka toimenpide kesti noin 10 minuuttia. Tämän jälkeen auto kiihtyi ja toimi täysin moitteitta. Tärinän hän paikallisti johtuvan edestä toisen vetoakselin sisemmästä nivelestä, joka oli väljä. Hän hankki ehjän vetoakselin käytettynä 200 € hinnalla, jonka vaihtoi ja Volvo kulki tämän jälkeen tärinöittä ja tasaisesti. Auto oli nyt kunnossa. Asiakas oli aiheestakin ihmeissään, kuinka hän omien sanojensa mukaan täysi amatööri oli kyennyt korjaamaan nuo viat, joihin eivät kyenneet ammattilaiset, joilla oli käytettävissään kaikki mahdolliset työkalut, koulutus ja viimeisin tietotaito. Nyt omistaja ajeli tyytyväisenä Volvollaan ja kaiken piti olla hyvin. Mutta ei tämä tarina vielä tähän pääty. Volvossa nimittäin on Volvo on Call-sovellus, jonka kautta pystyy ohjaamaan etänä esimerkiksi auton polttoainekäyttöistä lisälämmitintä.
Tämä VOC vaatii vuotuisen lisenssin toimijakseen, jonka ostaja kyllä tiesi. Hän halusi ominaisuuden käyttöönsä, ja kun paikkakunnalla ei kukaan muu kyseistä lisenssiä myy kuin Vetteri Joensuu, hän päätti huonoista kokemuksistaan huolimatta hankkia lisenssin sieltä. Mikä näin yksinkertaisessa asiassa voisi enää mennä pieleen? Vetterillä hyvä ja ammattitaitoinen palvelu sen kun jatkui. Asiakas osti lisenssin 150 € hinnalla. Vetterin myyjä naputteli tiedot koneelle ja kertoi, että Volvo On Call on nyt toiminnassa. Asiakas meni autoonsa huomatakseen, ettei sovellus toiminut. Hän meni takaisin liikkeeseen kysymään neuvoa. Myyjä vakuutti, että sovellus alkaa toimia, kunhan asiakas vain malttaa odottaa hetken. Asiakas tyytyi tähän ja ajoi kotiinsa. Muutaman päivän odottelusta ja yrittämisestä huolimatta sovellus ei toiminut. Asiakas päätteli, että koska Volvo-liike oli hänelle lisenssin myynyt, niin hän saisi myös liikkeestä apua ongelman ratkaisemiseen. Vetterillä suhtautuminen oli jälleen yhtä ammattitaitoista ja asiakaspalveluhenkistä kuin aiemminkin. Mitään kantaa asiaan ei otettu. Myyjä poistui paikalta käsiään levitellen. Mekaanikko ehdotti, että varataan aika vian selvitykseen. Tässä vaiheessa asiakas järkeili, että kun korjaamo ei ollut kyennyt selvittämään aiempiakaan vikoja ja lisäksi hän itse joutuisi vianselvityksen maksumieheksi, hän päätti jättää leikin kesken. Tyhjän saisi myös ilmaiseksi. Asiakas ei kuitenkaan jäänyt tämänkään asian kanssa neuvottomaksi, vaan alkoi etsiä internetistä tietoa. Hän löysi Volvon teknisen tuen yhteystiedot, johon otti suoraan yhteyttä. Teknisestä tuesta osattiin heti ohjeistaa, että auton muistista täytyy ensin tyhjentää vanhat tiedot. Asiakas toimi ohjeen mukaan ja sovellus alkoi toimia. Jälleen asiakas joutui ihmettelemään, kuinka oli mahdollista, että Joensuun Vetterin koulutettu henkilökunta ei ollut osannut tai halunnut hänelle tätäkään tietoa kertoa. Pohdinnoissaan asiakas tuli johtopäätökseen, että a. häntä ei haluttu palvella, tai b. Vetterillä ei ollut ammattitaitoa häntä palvella. No, nyt on kaikki hyvin ja auto toimii. Ostaja on kaikesta huolimatta tyytyväinen hankintaansa. Hän kuitenkin oppi tästä joitain asioita. Ensimmäinen oppi oli se, että älä luota myyjäliikkeen lupauksiin siitä, että auto korjataan kuntoon. Toinen oppi oli se, että älä luota korjaamon ammattitaitoon tai haluun palvella, vaan korjaa autosi itse, jos mahdollista. Etäkauppa sinänsä on asiakkaalle turvallinen vaihtoehto ostaa auto. Mutta tästä tarinasta ainakin minä opin sen, että jos tuon 14 vuorokauden palautusoikeuden aikana autoon ilmaantuu vikoja, niin se todellakin kannattaa palauttaa, jos ei halua ottaa sitä riskiä, että joutuu itse korjausten maksumieheksi. Liike voi vetkuttaa näitä korjauksia niin kauan, että tuo kiistaton 14 vuorokauden palautusaika kuluu umpeen. Ja kun soppaan lisätään palveluhaluton ja ammattitaidoton henkilökunta, on liisteri valmis.